Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa takaisin. Viime kerralla tarkasteltiin mekaanisten laskukoneiden historiaa. Lähestymme nyt 1900-luvun puoliväliä. Toinen maailmansota aiheuttaa valtavaa inhimillistä ja aineellista tuhoa, mutta se saa aikaan suuria muutoksia ja vie eteenpäin teknologiaa. Tähän asti ihmislaskenta on ollut tärkein tapa ratkaista laskennallisia ongelmia, mutta elektroniset tietokoneet ovat tulossa ja muuttavat pian tilanteen. Tässä kohdassa on sopiva hetki pysähtyä ja kysyä, mikä oli maailman ensimmäinen tietokone? Yleensä ensimmäisenä tietokoneena mainitaan yhdysvaltalainen ENIAC, eli Electric Numerical Integrator and Computer, jonka rakentaminen alkoi vuonna 1943 ja joka valmistui 1945. Se oli alun perin kehitetty tykistötulen ballistiikan laskentaan, ja se pystyykin laskemaan yhden ammuksen lentoradan 30 sekunnissa. Ihmiseltä olisi mennyt samaan noin 20 tuntia, eli ENIAC nopeutti laskentaa yli 2000-kertaisesti. Tämä kolossaalinen koneisto oli rakennettu elektroniputkien avulla, mikä aiheutti sen, että se kulutti valtavasti sähkövirtaa, josta iso osa haihtui pelkkänä hukkalämpönä. Laite oli 30 metriä pitkä, 2,5 metriä korkea ja 60 senttimetriä syvä, sisälsi 100 000 komponenttia ja painoi 30 tonnia. ENIAC oli käytössä vuoteen 1955 saakka ja sitä käytettiin muun muassa vetypommin suunnitteluun, säännöstöiden laatimiseen ja kosmisen säteilyn tutkimiseen. Kisa ensimmäisestä tietokoneesta ei kuitenkaan ole tällä selvä, sillä myös saksalaisilla on heittää mukaan kilpaan oma osallistujansa, Konrad Zusen kehittämä Z3. Se eroaa ENIACista siinä, että sen toteutuksessa käytettiin releitä eikä elektroniputkia, mutta yhtä kaikki sekin toimi sähköllä. Vuonna 1941 käyttöön otettu Z3 oli maailman ensimmäinen toimiva ja ohjelmoitava täysin digitaalinen tietokone. Se sisälsi 2600 relettä ja siihen kuuluvat nauhanlukija ja operaattorin konsoli. Natsi-Saksassa Z3 ei pidetty sodan kannalta tärkeänä, joten sitä ei koskaan otettu laajempaan käyttöön tai tuotantoon. Kone tuhoutui liittoutuneiden pommituksessa 1943. Koska Z3 oli sähkömekaaninen tietokone, niin ENIAC näyttäisi pitävän paikkansa ensimmäisenä täysin elektronisena tietokoneena. Vai pitääkö? Isossa Britanniassa sotasalaisuuksista on aina pidetty kiinni kaikista tiukimmin. Niinpä vasta 1970-luvulla tuli julkiseksi tiedoksi se, että Bletchley Parkissa oli toisen maailmansodan aikana valmistettu salakirjoitusten purkamista varten 12 Colossus-nimistä tietokonetta vuosina 1943-1945. Colossus käytti elektroniputkia kuten ENIAC, joten se oli myös täysin elektroninen tietokone. Vaikka viimeiset Colossus-koneet ja niiden rakennusohjeet oli tuhottu 1960-luvulla, siitä on nyttemmin onnistuttu rakentamaan toimiva replika. Onko Colossus siis ensimmäinen elektroninen tietokone? Tästä voidaan kiistellä, sillä Colossusta ei ollut tarkoitettu yleiskäyttöiseksi tietokoneeksi, kuten ENIACia tai Z3. Z3 ei puolestaan ollut täysin elektroninen tietokone, kuten Colossus tai ENIAC. Ja vaikka ENIAC on tästä kolmikosta nuorin, nykyiset tietokoneemme pohjautuvat nimenomaan siihen. Niin, jokainen valitkoon oman suosikkinsa maailman ensimmäiseksi tietokoneeksi. Entäpä, mikä oli Suomen ensimmäinen tietokone? Myös tässä kategoriassa on vaikea nimetä yksiselitteistä voittajaa. ESCO, eli elektroninen sarjakomputaattori, toteutettiin teknillisessä korkeakoulussa. ESCOn suunnittelu alkoi vuonna 1954, mutta sen rakentaminen kohtasi monia vaikeuksia ja se valmistui lopullisesti vasta vuonna 1960. Konetta ei ollut tarkoitettu hyötykäyttöön, vaan sen suunnittelijat ja rakentajat pääsivät tutustumaan ja harjoittelemaan uutta teknologiaa. Projekti kokosi yhteen tietokoneista kiinnostuneita tahoja ja levitti tietoutta tietokoneista. ESCO on nykyään esillä Tekniikan museossa Helsingissä.
ESCO ei kuitenkaan ollut ensimmäinen Suomessa käytössä ollut tietokone. Sen kunnian saa ENSI, jonka Postisäästöpankki vuokrasi IBM:ltä vuonna 1958. ENSI oli IBM 650 tietokone, joka oli maailman ensimmäinen massatuotettu tietokone. ENSistä ei ole nykyään enää jäljellä kuin rumpu muistitekniikan museossa. 1960-luvun aikana Suomeen hankittiin useita tietokoneita muun muassa Kansaneläkelaitoksen, suuryritysten ja puolustusvoimain käyttöön. Elektronisten tietokoneiden kehitys jaetaan perinteisesti 4 sukupolveen. Elektroniputket, transistorit, mikropiirit ja mikroprosessorit. Ensimmäiset sähköiset lasku- ja tietokoneet käyttivät releitä, kuten aiemmin mainittu Z3. Rele on sähkömagneettiin perustuva sähkömekaaninen kytkin. Kun releeseen kytketään virta, siihen syntyvä magneettikenttä vetää liikkuvan ankkurin kiinni kelaan. Ankkurin liike puolestaan joko kytkee tai katkaisee virrankulun sen päähän kiinnitetyissä kontaktinastoissa. Tulemme myöhemmin näkemään, kuinka tämä yksinkertainen ominaisuus riittää tietokoneen toimintalogiikan toteuttamiseen. Vaikka releet toimivat sähköllä, tietokoneiden ensimmäinen sukupolvi perustui elektroniputkiin. Esimerkiksi aiemmin mainittu ENIAC, samoin kuin ESCO, toimivat juuri elektroniputkien avulla. Elektroniputki, joka tunnetaan myös nimellä tyhjiöputki tai radioputki, keksittiin 1900-luvun alussa. Sen rakenne on seuraavanlainen. Lasiputken sisällä on tyhjiö tai siellä on jotain jalokaasua. Putken keskellä on katodi, jota ympäröi hilaksi kutsuttu lankakierukka. Niitä ympäröi anodi. Katodilta irtoaa elektroneja, jotka kulkeutuvat anodille. Tätä anodivirtaa voidaan hallita muuttamalla hilan jännitettä. Mitä negatiivisempi se on, sitä pienemmäksi anodivirta muuttuu. Sähkövirran vahvistamisen lisäksi tällaista elektroniputkea eli triodia voidaan käyttää releen tapaan tietokoneen toteutuksessa tarvittavien loogisten porttien toteuttamiseen. Releeseen verrattuna etu on se, että elektroniputki on nopeampi, koska se ei vaadi mekaanista liikettä. Elektroniputken suurimpana ongelmana on tehohukka, sillä iso osa tarvittavasta sähköstä muuttuu lämmöksi. Jäähdytyksen järjestäminen ja elektronputkien koko saivat aikaan sen, että tietokoneet olivat suurikokoisia ja kalliita rakentaa. Tämän vuoksi tietokoneisiin ei ollut varaa kuin valtiollisilla toimijoilla, tutkimuslaitoksilla ja suuryrityksillä. Tietokoneiden toinen sukupolvi perustui transistoreihin, jotka oli keksitty vuonna 1947 ja joita alettiin valmistaa teollisesti 1951. Transistori perustuu puolijohteisiin, kuten piihin tai germaniumiin. Se muodostuu 3 kerroksesta puolijohtavaa materiaalia, johon on saostettu jotain muuta ainetta. Tuloksena puolijohteesta tulee joko N-tyyppinen, jossa on lisäelektroneja, tai P-tyyppinen, jossa on positiivisia aukkoja. Transistorissa näitä tyyppejä on kerrostettu siten, että ne ovat joko muodossa NPN tai PNP. Kullakin kerroksella on oma liityntänsä, joiden nimet ovat emitteri, kanta ja kollektori. Kanan kautta tehty pieni virranmuutos välikerrokseen aiheuttaa muutoksen emitteriltä kollektoriin kulkevaan virtaan. Kanalla voi siis kontrolloida, kuinka paljon virtaa kulkee koko komponentin läpi ja jopa estää se kokonaan. Transistorin toiminnallinen samankaltaisuus elektroniputken tai releen kanssa on ilmeinen ja niinpä elektroniputket on mahdollista korvata pienemmillä ja vähemmän virtaa vaativilla transistoreilla. Tämä muutti radikaalisti elektronisia laitteita, sillä nyt oli mahdollista valmistaa kojeita, jotka olivat pienempiä ja kuluttivat vähemmän sähköä. Esimerkiksi radioissa oli tätä ennen käytetty elektroniputkia ja radiot olivatkin olleet suuria kabinettia, joiden paikka oli olohuoneen nurkassa. Transistoreiden myötä radiot muuttuivat taskukokoisiksi ja toimivat paristovirralla. Nyt radion pystyi ottamaan mukaan vaikkapa rannalle tai asentamaan autoon huokeasti. Samoin tietokoneet kutistuivat useiden tonnien kolosseista
normaalin huoneen mahtuviksi, ja niiden hinta putosi niin, että myös pienemmillä yrityksillä, virastoilla tai yliopistoilla oli mahdollista hankkia niitä käyttöönsä. Kolmannessa sukupolvessa transistorit muuttuivat yhä pienemmiksi ja syntyikin ajatus, että olisi tehokkaampaa koota niitä yhteen yhdeksi yksiköksi, jolla olisi tietty tehtävä. Näitä integroituja piirejä eli mikropiirejä käyttäen tietokoneet pienenivät ja halpenivat entisestään. Nyt tietokoneita oli mahdollista ottaa mukaan jopa 2 kappaleen kuulennolle hoitamaan sekä komento- että kuumodulin ohjaamista ja navigointia. Mikropiiriin pakattujen transistoreiden määrä kasvoi nopeasti. Kun 1960-luvun lopulla yhdessä mikropiirissä saattoi olla satoja transistoreita, 1970-luvulla niitä oli kymmeniä tuhansia, 1980-luvun alussa satoja tuhansia ja 1980-luvun loppupuolella jo miljoonia. Yksi mikropiiri pystyy siis hoitamaan aina vain enemmän tehtäviä, mikä johtaakin meidät 4. ja toistaiseksi viimeiseen sukupolveen. Tämä sukupolvi alkoi vuonna 1971, kun ensimmäiset mikroprosessorit tulivat markkinoille. Nyt koko tietokone eli suoritin saatiin puristettua yhdelle mikropiirille, jolloin se voitiin sijoittaa helposti mihin tahansa laitteeseen. Suoritin voi olla yhtä hyvin osana ohjusta kuin lelua. Sen ympärille voidaan liittää keskusmuisti, näppäimistö, näyttö ja erilaiset oheislaitteet, jolloin se voi myös olla osana mikrotietokonetta. Eli mikroprosessori toi tietokoneet viimein kaikkien ulottuville. Kehitys eteni nopeasti ensimmäisistä mikroprosessoreista nykyisiin mikroprosessoreihin. Tämän kuvan vaaka-akselilla on mikroprosessorin julkistusvuosi ja pystyakselilla siinä käytettyjen transistoreiden koko mikro- ja nanometreinä. Eriväliset ympyrät kuvaavat transistorin suhteellista kokoa. Uloin ympyrä kuvaa vuonna 1971 julkaistun mikroprosessorin 10 mikrometrin transistoria. Pienin ympyrä kuvaa vuoden 2017 tilannetta, jolloin transistorin koko oli noin 10 nanometriä. Vertailun vuoksi kuvassa ovat myös stafylokokkibakteeri, siittiösolun pää, punasolun poikkileikkaus ja HIV-virus. Olemme nyt tulleet historiallisen polun päähän ja nykypäivään. Olemme siis yhä 4. sukupolvessa, mutta mikä voisi olla 5. sukupolvi? Yksi mahdollisuus on uudet materiaalit. Tällä saralla tutkimusta on tehty muun muassa kuparin ja telluurin käytöstä transistoreissa. Toinen mahdollisuus on vaihtaa sähkö valoon. Optisessa prosessorissa fotonit toisivat elektroihin verrattuna ison muutoksen, sillä niitä ei tarvitse eristää toisistaan, vaan ne voisivat kulkea jopa toistensa läpi toisin kuin elektronit. Kolmas mahdollisuus voisi olla biolaskenta, jossa käytettäisiin DNAta tai proteiineja laskennan apuna. Nanoteknologia olisi 4. mahdollisuus. Olisi kenties mahdollista rakentaa pieniä nanokoneita, jotka suorittaisivat laskentaa. 5. mahdollisuus on kvanttilaskenta, joka tällä hetkellä vaikuttaisi lupaavimmalta polulta. Sitä on kehitetty pitkään ja kvanttiprosessoreita on jo olemassa, mutta ne ovat vielä suuria ja kömpelöiltä ja teholtaan rajallisia. Toisaalta niin oli myös aikanaan ENIAC. Tietysti voi olla, että 5. sukupolvi tulee jostain ihan muualta näiden 5 mahdollisuuden ulkopuolelta. Kuka tietää? Olemme nyt käyneet läpi lähes 4500 vuotta historiaa. Olemme nähneet, kuinka laskenta on kehittynyt helmitaulusta elektronisiksi tietokoneiksi. Olemme nähneet, kuinka tietokoneet ovat pienentyneet 30 tonnin järkäleistä miniatyyrisen pieniksi ja samalla kymmeniä miljoonia kertoja tehokkaammiksi ja halvemmiksi. Nyt on aika suunnata uusiin aiheisiin.